Joo. Aikainen Gale Gargan nappaa, vai kuinka se sanotaan? Kopaistaanpas tällainen pienen pieni testi, että minkälaisella... Ai niin, pikaspinnit pois. Minkälaisella tuulella on heti lauantai-aamusta Pimbeli Pombelsonit? Eilen illalla kopasin myös, mutta pelasin kännykällä. Niin en sitten sen kummemmin kehannut ruveta siinä kuvailemaan. Ja 350 jörbelön kottiutuksen sain 50. Suottaa olla, että nyt tulee tämän videon otsikoksi "Nyt kävi näin, vol jotakin". Mut katsotaan. Kyllä te mukaan pääsette sitten, jos tässä jotain alkaa sellaista mielenkiintoista tapahtumaan. Siihen jos tulee Wild Wheel, niin enpä tiedä, onko ihan mahdottomasti tai olisiko ollut hyötyä. Sieltä oli nimittäin muutos tuloillaan. Siinä ei ole pötköstä tietoakaan. Neljän jörön voitto. Ei muuta. Nytten taitaa kuulkaapas Karga olla vielä aamuunilla. Niin sanotusti. Niin. Siihen tulee muutamat wildit. Mutta. Ai. Väärä järjestys. Ensin olisi pitänyt olla toi viilto ja sitten tuhoaminen. Tää ei kyllä. No, kiusaa. Heti kun olin sanomassa, että karkata, että olla aamuuninen. Nyt heti! Wildi viilto. Nyt se wildi viilto. Come on. Wildi. Ja ei oo karka. Vaan trolli. Jep. Ei oo karka. Hyi että! Kaverit! Onks siinä? No ei siellä! Hyi vitja! Hyi, vieläkö ne jää siihen? Come on! Hei! Onko? Onhan ne! Eikö oo? 900! Bujaa! Yes! Vittu sieltä! Mitä minä olin sanomassa? Taitaa olla karka aamuuninen. Oliko karka aamuuninen? Oliko? Onneksi ei muuta penkki hajoa. Löin taas. Sen verran tymäkästi. Näin. Eilen 3,5 hunttia. Nyt 9,5 hunttia. Tai siis niin. No voitto oli 9,5 hunttia. Mutta. Kannattiko paasta? Näin lauantai aamunakin. Kannatti. Sieltä. Perkkule. Mikä se on se peli? Ei. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Se vaan on. RECTOONZ. Kyllä. Se on. Kraka. Otetaanpa muutamat tämmöset tarkistuskiekat. Annetaan vähän takaisinkin. Aina täytyy pikkusen täyttää myöskin. Muillekin herkkua sitten riittää. Ei kaikkia pidä itsellään pitää. Ja sieltä heti ihan maaginen luhari. Jostain arvasin jo. Ei ole hyvä, mutta
sieltä 5 €. Se on viikon loppu peli tuas. Ja ei kun syöttää. Ei kun syöttää. Joo. Tommonen ihan mukava laavan taki huomun aloitus. Mikäs se olisi sitten seuraava kame? No nythän tässä sitten jouttaakin tonne. San Quintini ja 20 setin betsillä 400 € ostoja, eikö niin? Ja teetään ne nyt tällä kertaa väliin. 900. 10 takaisin annetaan. Noni, ja nyt. Hyi, että kun olisi yksi ollut edes tuolla lisää. Kakkosen betsi. No. Saadaan 1/3 betsi annettua takaisin vielä. Näin. Ja. Tuota. Vai eikö karka laske poikki? Eikö hän laske meitä pois? Tuhoaminen. Anteeksi. Ei meinaa laskea. No niin. Katsotaanhan sitten, että mikä se olisi seuraava kame. Mutta kiitoksia. Kiitoksia. Paljon. Kokeillaanpas sitten, kuulkaapas, Fruit Party 2. Ja ihan maltillisilla betseillä. Paljonko tässä on muuten maksimi? No niin, 50 betsillä ruvetaan vetelemään tässä menemään. Tosiaan. Paljonko se muuten maksaa tuo 50? Se on 5 000. Osta ilmaispyöräytyksiä. Kyllä. Kyllä mä tuon 900 otan pois. Mieluummin tietenkin 9800. Tai mieluummin 98 000. Mutta 1 € betsillä mennään. 20 ja noin ja menoks. Paljonkos tässä oli se maksimi? Oliko se 5 000 €? No, semmonen sitten, kiitos. 5000 €. Mut venatkaapa hetkonen. Mä käyn hakemassa vähän paperia. Talouspaperia. No niin, ei lähetä sille tielle. Nenää niistän. Pieni hetkonen. Kumminkin kuulla. Ui! Heti, kattokaa. No niin, ja kertoimia lisää sinne mansikoita. Oi. Ei jatkunut. Galen eeppiset ja ASMR tursaukset kun törähtää, niin alkaa Fruit Partykin. Tosiaan. 9 hunttia mä otan pois. Jos tässä nyt niinku semmonen ilmiö tulee, elikkä ei sitten
enempää kärvähtele. Mutta jos päästään tonniin, niin sitten mä otan tonnin pois. Elikkä tässä nyt 70 valtiarallaan. Tämmöstä humputteluhommelia. Toivotaan, että kärvähtää vielä joku game ihan sille huolella. Kyllä se muuten oli tämä nyrkkeilymatsi, toi Anthony Joshua ja mikä se on se toinen. Toinen nyrkkeilijä. Tumma mies, hänkin. Niin on se toi AJ. On se vaan. Hän on kyllä melkoinen iskiä. Siinä ei vastustaja kyllä pitkään mukana kestänyt. Taisi olla ensimmäinen erä, kun alkoi, niin nyykähti heti ensimmäisen kerran kanveesiin. Ja niihin siinä kävi ton Heleniuksenkin kohdalla, että Roppekin pötkähti kyllä sitten. Se on. AJ on kova äijä kyllä. Kaikkihan hyö on kovia äijä, en mä sitä sano, mutta joku kai siinä tekee, että AJ on vaan sitten parempi. Mutta me lähdetään nyt katselemaan muita pelejä. Sitten onkin vuorossa Book of Dead. Tässä on 10 maksimi. Mutta me otamme noin 20 ja noin. Vielä pieni hetki. Minä käyn nyt hakemassa Pepsi Max Lime Tölki. PRB. Eiköhän se ollut siinä ton ASMRn osalta. Ja täälläkö ei ole bonusta tullut? Mitä ihmettä? Nyt pitäis bonaari kyllä tulla. Ja sieltä sitten kuvioksi tämä on paras kuvio. Ja näitä jos tulee bonaarissa 5, niin se on 5000 euroa euron panoksella. Olenpa nähnyt, kun eräs suomalainen striimaaja nykyään kyllä taittaa, hetkinen, striimaakaan hän enää ollenkaan. On mä joskus sitä tossa tainnut nähdä, mutta ei näitä pimpelipompeleita, vaan ihan muita pelejä. Mutta hän sai femman panoksella vitosen betsillä 5 kappaletta bonaarin ja sitten 5 noita seikkailijaa. Elikkä näitä. Se oli 25 keilaa. 25 000 euroa.
aika hieno mällykäinen. Mutta käydäänpäs kuulkaas katsomassa, mitä tuumailee Wild Frames. Minkälaista on Wild Frames täällä näin meiningit. Parikymmentä ja ei kun menoksi. Ja nyt vaan sitten, just silloin kun täällä on valmiina tässä jossain keskustan lähettyvillä wildeja, niin sitten se wild card ja sillä lailla, että connectaa, vaikka nyt tähän näin olisi pöräyttänyt tähän ympärille semmoisen oikein mukavan geon noita wildeja. Ja 7000 kertaa panos on tässä maksimi. Aika mukava. Noni, ei. Hei. Aika mukava tota. Olis tommonenkin hitti. Kelee pois. No, tähän nyt. Trrrr. Joo. Minä sitten sinne ne linkasit. Mm-hmm. Mut aika hyvin kyllä noi tuplapinkit tuli. Muistatteko mitä mä olin sanomassa tai rupesin sanomaan siinä, että taittaa olla karka aamuunilla. Ja mitkä sieltä tärähti? Joo. Niinpä niin. Niinpä niin. No, käydähän vielä. Ai, toi kun ois tossa. Tämä vaili ois tossa noin. Tää ei oo bonaari. Tää on Big Queen ehkä. Ehkä Big Queen. Joo, ei oo bonaari. Eikä ollut Big Queenkään. Ihan. Mutta melkein 20 sieltä. Tämän jälkeen käydään giganttuunsia kokeilemassa. Kyllä. Yksi vielä. Noin. Ja sitten kuulkaas giganttuunsin kimppuun. Noin ja... Noin. Jörön Betsillä. Noin. Ja tätä pelaattaa nyt sitten. Totta. Hyi. Tätä pelaattaa aina. Till the end. Eli 9 huntti tai sitten 90 miljardiin. Mut hei. Nyt odottakaapa hetki. Minä tässä yhden puhelun hoidan ja... Ja. Näin ikkäästi, niin nauttikaapa te giganttuutsin sulosoinnuista ja megalomaanisista voitoista, toivottavasti. Pieni hetki.
No niin, sittenpä ei kun jatketaan. What? Olin sanomassa jo, että täälläpä ei ole tainnut mitään tapahtua erikoista, niin mitenkäs meillä nyt täällä iloinen kiki on tuolla. Hei. Mitäs täällä on tapahtunut? Minä olin tuolla mansionin toisessa, anteeksi, ei toisessa, vaan länsipäädyssä. Täällä on ilmeisesti kärähtänyt. Täällä on ilmeisesti ainakin vähän kärähtänyt. No, otetaan vastaan. Kylläpähän sen näkee sitten tuossa itsekin, että mitä täällä on tapahtunut oikein, kun katsoo videon. Kiitoksia Giganttuun sille myös. On sieltä pitänyt tulla jotain parisataa euroa yli. Perkule. No. Eihän tämä nyt sitten ollenkaan pöllömpi aamun avaus ollutkaan. Ja olekaan. Kyllä. Päästäisikö 2000 peräti? Ei sitä tiedä. Se on jännä juttu. Tää viikonloppupelit on viikonloppupelejä aina. Eilen 350 ja nyt sitten pikkusen vielä enemmän. Ja aina muistakaa jättää muillekin. Täytyy täyttää vähän takaisin. Kaikki pääsee nauttimaan näistä megalomaanisista ja mahtavista voitoista. Ei itse pidä kaikkia. Ei sillä lailla, että minä. Vähän muillekin. No niin, ja sitten katsotaan mikä on seuraava peli. Kopastaanpas Starlight Princess 1000. Tätä näin. Tässä on nimittäin potentiaalia todellakin. Todellakin. Noin ja ei kun menoks. Ja hetiikö eka spinnillä? Kaksi lisää. Siihen tulee kaksi lisää. Kyllä. Ei. Niin tässähän pystyy ostamaan näitä myöskin, mutta ei ostella nyt, vaan ihan kokeillaan saada pelaamalla. Väliko on muuten maksimi 16 euroa. Okei. Okay. No meinasin jo täältä napsaa, että ruvetaan 16. Ei nyt ihan kumminkaan. Ei ruveta niin paljon hurjimaan, mutta kuritaan sen verran, että euro 60. Hyvyt! Missä se yksi oli? Missä oli yksi? Voi... Kuritaan tämä... Siis mitä sä nyt tiisaat? Come on! Se neljäskin ei kolmella tee yhtään mitään. Ja heilauta! Silloin kun tää sekoitusvoitto meni silleen kohtalaisen isoksi ja tää heilauttaa tää sauvaa, niin sieltä niin kuin aina tipahtaa joku kerroin. Ja se voi olla myös 1000x. Hyhyhyh. 16, nyt heilauta! Miettikää nyt, kun ois heilauttanut ja 1000x. Joo, 16 tonne. Joo. Noni, nyt tipahtaa 2 siihen. Heilauta! Tiedättekö, tää vielä kärähtää? Mulla on vähän semmonen kutina. Tää kärvähtää vielä ihan sille huolella. Pitäisköhän mä miettiä 1100. Joo. 1100 mä otan. Otan veke. Tietenkin 11100 euroa. 11 keilaa ja hundretti päälle, niin sehän olisi vielä makosampi. Mut sitten kokeillaan vielä
yhtä peliä. Sehän on, kuulkaapas, Rip City. Tämmönen. Maksimivoitto, 12 500 X-panos. Kyllä. Paljonkos tässä tota... No ei nyt ihan 10 sentillä. Totta. Joo. Taitanpa siitä tota tuhan... Kokeillahan saada ihan pelaamalla. Ihan pelloomalla. Rip Cityystä, Bonaari. Joo, mutta... Jos tässä ei Bonaaria tule, niin sanotaanko näin, että ihana OK-pelit. Mikäs tämä? 6.60. Ihan OK-pelit tänäänkin. Eilenkin oli ihan OK, mutta tänään on vielä vähän pikkusen paremmat. Niin. Tällä lailla. Sieltä Femma. Femmukainen sieltä. Tehänpäs kuulkaas nyt semmonen juttu vielä. Karka on ollut nyt niin älyttömän hyvällä tuulella ja antoisella tuulella, niin käydäänpä toi Baltiarella parikymppi, niin karkaan vielä donaamassa muille ihmisille sinne nouhittavaksi. Siitä noin. Ja no eurolla. Noin. Ja nyt sieltä toiset tuplapinkit vielä, niin... Ei maha olla ehkäpä tulossa. Joo. Mutta ei tämän ihmeellisen pää, kuulkaa pas. Niin. Tämmöset oli... Tästänpäs... Tästänpäs 2 euron. Hairollia. Vai pitäisikö... No, kyllä se 2 euroa riittää. Niin. Ai, siinä kun olisi 1 ollut lisää tuolla. 4 pötkylä. 3 ei vaan riitä. Niin. Toivotan todellakin kaikille, ketkä pelailette, ihan megalomaanisia voittoja. Minä nyt täytän hivenen tätä pönttöä täällä, niin on muillekin sitten herkkua jakaa. Ja. Näin nikkäästi. Luhari? Ei. No. Mutta ei tässä nyt, sanotaanko, että ei voi valittaa. Viikonloppupelit on aina viikonloppupelit. Näin se männöö. Niin, todellakin. Mukavaa lauantain jatkoa, viikonlopun jatkoa kaikille. Ja ottakaa hienoja, upeita kotiutuksia, upeita bonaareita, mahtavia kotiutuksia. Tämä kelepoo meikäläiselle. Toki hän sitä aina toivoo vielä enemmän, mutta onhan tää ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Niin. Tällä lailla. Katsotaan tuossa, jos minä ensi viikolla nyt vihdoin ja viimein saisin sin sen ruokavideon, jonkun vaikka pizzatestivideon tai jonkun, kun niitäkin on pyydetty paljon. Tokihan näitäkin toivotaan vielä enemmän, mutta kumminkin. Niin katsotaan joka ensi viikolla tai sitten ensi viikon loppuna seuraavan kerran. Tämmöiset pelit lauantaina. Toivotan kaikille vielä kerran mukavaa viikonlopun jatkoa, lauantain jatkoa ja ottakaa ihan sairaita ja sikamaisia kotiutuksia ja voittoja. Paljon onnea peleille kaikille muillekin, ketkä pelailette. Brrrr, jentes ja vaikka.
kuin äsken näitte. Tai ei ihan äsken, mutta vähän joku aika sitten. Olin sanomassa, että karka on varmaan aamuunilla. Ja mitä tapahtui juurikin sillä spinneroisella? Jep. Oikein mukavaa lauantain jatkoa kaikille. Morjentes.